Vammaiset, liikuntarajoitteiset tai ihan vaan iäkkäät henkilöt, lähes joka 5. eurooppalainen voi tarvita apua liikkumisessa tai kommunikoinnissa. Jos sinä olet tällainen henkilö, niin EU:ssa on säädetty kaikilla Euroopan unionin lentoasemilla sovellettavia säännöksiä, joilla varmistetaan, että voit käyttää lentoliikennettä samalla tavalla kuin kaikki muutkin matkustajat ilman mitään syrjintää tai lisäkustannuksia. Ensinnäkin kukaan ei voi vammasi tai liikuntarajoitteesi takia evätä sinulta mahdollisuutta varata matkaa tai päästä lennolle. Tästä voidaan poiketa vain kansallisessa tai kansainvälisessä säädöksessä vahvistettujen turvavaatimusten perusteella tai teknisistä syistä, kuten lentokoneen ahtauden takia. Miten ikinä varaatkin matkasi, sinun on hyvä ilmoittaa erityisistä tarpeistasi vähintään 48 tuntia ennen lähtöä, jos haluat saada tarpeidesi mukaista apua. Lentoasemalla riittää, kun tulet riittävän ajoissa ennen lennon lähtöä ja ilmoittaudut yhteyspisteessä. Yhteyspisteellä voidaan tarkoittaa tällaista puhelinta, toimistoa tai lähtöselvitystiskiä. Sinua avustava henkilö tulee hakemaan sinut sieltä. Tämä henkilö voi auttaa sinua lähtöselvityksessä, jos haluat. Euroopan unionista lähtevillä lennoilla lentoyhtiöiden on kuljetettava ilmaiseksi lääketieteelliset tarvikkeet ja enintään 2 liikkumisvälinettä, kuten pyörätuolin tai kainalosauvat, ellei se ole teknisesti mahdotonta ja kunhan asiasta on ilmoitettu 48 tuntia etukäteen. Sama henkilö saattaa sinut tarvittaessa lennon lähtöportille ja avustaa sinua erilaisissa tarkastuksissa. Voit käyttää kaikkia lentoaseman infrastruktuureja samalla tavalla kuin muutkin matkustajat. Apukeinot valitaan aina liikkumiskykysi mukaan. Kun on aika mennä lentokoneeseen, siirryt sinne ennen muita matkustajia mahdollisimman sujuvasti ja asianmukaisten välineiden avulla. Liikkumisvälineesi kuljetetaan lentokoneen ruumassa. Miehistö avustaa sinua lennon aikana. Avustajakoirasi voi matkustaa kanssasi matkustamossa, jos vammasi edellyttää sitä ja jos asiasta on sovittu ennalta. Turvamääräyksistä tiedotetaan sinulle asianmukaisesti. Kun saavut määränpäähän tai kauttakulkupaikkaan, toinen henkilö odottaa sinua ja auttaa sinut uloskäynnille asti. Ennakkoilmoituksen tärkeyttä on vielä syytä korostaa. Ellei henkilökunta ole saanut ilmoitusta ajoissa, sen mahdollisuudet auttaa sinua ovat rajalliset. Jos näitä säännöksiä ei mielestäsi ole noudatettu, voit kertoa siitä lentoaseman pitäjälle tai lentoliikenteen harjoittajalle. Viime kädessä voit tehdä valituksen maasi kansalliselle valvontaelimelle. Sen yhteystiedot ja lainsäädännön yksityiskohtainen kuvaus ovat saatavilla internet-osoitteesta apr.europa.eu. Erinomaista matkaa!